Moikka pitkästä aikaa. Tuntuu ihan hassulta, kun ei ole kuvannut muutamaa viikkoa. Mutta täällä ollaan taas. Kesätauko on ohi ja uuden vlogin parissa. Ja kesä ei kuitenkaan ole ohi, nimittäin täällä on ihan sairaan kuuma. Siis täällä meidän sisälläkin on tosi lämmin. Siis jotain 30 astetta. Et meillä on tämmönen kämänen pöytätuuletin, mikä ei kauheasti auta meitä. Ja jos ensi kesäksi luvataan samanlaisia lämpötiloja, mitä tänä kesänä on ollut, meidän pakko hommaa tänne joku ilmastointilaite. Että me oikeasti hikoillaan ja paahdutaan tänne. Että omaksilla nämä helteet on ollut varmaan kaikkein pahimpia, koska tietenkin se vaikuttaa sitten siihen, miten mukavaa on nukkua. Ja sitten kun ei oikein aurinkorasvaa vielä viitti käyttää silleen, niin sitten jos on pitkäihaiset vaatteet päällä ulkona, ettei pala, niin se on aika haasteellista, että miten hänen olonsa saataisiin pidettyä mukavana näissä helteissä. Niin, miten? Tomas nukkuu tällä hetkellä meidän huoneessa, koska meidän huoneessa on parveke, jonka oven saa auki yöksi, joten se on viileen huone meidän kotona, eli siellä on todennäköisesti vain 27 astetta lämmintä. Siis ihan järkyttävää. Mä en oikein näistä helteistä välitä ihan kauheasti. Mä voisin sanoa ihan suoraan, että mä odotan jo syksyä ja viileitä päiviä. Vai mitä? Helpottaa vähän olemista. Helle aiheuttaa myös sen, että ei oikein jaksa siivota. Ei pysty. Liian kuuma. Ja pyykkiä kertyy ihan sairasta tahtia, koska hikoilemme niin paljon. Ja sitä pitäisi pestää pari koneellista tai yksi koneellinen päivässä, mutta ei me oikein haluta sitäkään tehdä, koska sitten tänne tulee ihan sairaan kuuma vielä niin kuin enemmän ja sellainen kosteet trooppinen ilmasto, koska meillä ei ole pyykin kuivainta. Niin on se hankala, mutta ehkä tässä nyt on valitettu ihan tarpeeksi. Mennään eteenpäin päivässä. Mitä tykkäätte meidän vauvaportista? Pitäisi varmaan hommaa sellainen virallinen, ei tarvitse tehdä tällaisia säätöjä. Tomas haluaisi niin kauheasti mennä parvekkeelle ja vessaan ja näin poispäin. Niin meillä on tämmöinen rajaus tehty tähän olohuoneeseen. Tommi on lasten kanssa, niin mä nyt pitkästä aikaa editoin vähän videoa, eli editoin sunnuntain tulevaa videota nyt tässä samalla jonkin verran. Ja mitä mä nyt aloitin sitä äsken tossa, niin musta tuntuu, että mä oon jopa pikkasen nopeampi nyt ton tauon jälkeen, joten pitäisi varmaan vähän useamminkin tehdä taukoja esimerkiksi sillä tavalla, että kuvaisi vähän videoita enemmän ja editoisi niitä vähän nopeammin, että saisi aina pari viikkoa eteenpäin, niin pystyisi pitämään näitä niin sanotusti luovia taukoja vähän useammin, koska se selkeästikin toimii. Kasentarisee käsiin. Mä nimittäin otin alkuviikossa treenaamisen, eli en oo Tomaksen syntymän jälkeen hirveästi treenannut. Että lähinnä just semmoista hyötyliikuntaa, kävelyä ja muuta tällaista tosi kevyttä, niin nyt aloitin sitten semmoisen kunnon lihastreenaamisen synnytyksen jälkeen. Ja voin sanoa, että tuntuu niin kuin ihan kaikkialla. Että mulla on tosi kipeänä lihakset ja aika niin kuin tämmöinen makaronifiilis. Mutta eiköhän se siitä, että uutta elämäntapaa nyt tässä yritän saada itselleni, että tulisi tosiaan treenattua muutaman kerran viikossa niin kuin ihan oikeasti hikeen asti, että tulisi vähän parempi kunto ja parempi lihaskunto ja näin poispäin. Jos mietitte vauvalle juomapulloa tuttipullon jälkeen, niin suositus tällaiselle pillikupille. Ihan sairaan kätevä ja Tomaskin osaa juoda tästä aivan itse. Tai itse asiassa koko ajan Tomaksen ulottuvilla, nyt kun on niin kuuma, niin Tomas voi halutessaan käydä aina juomassa sitten vettä tästä. Meiltä puuttuu tästä korkki ja me pitäisi ostaa uusi matkoja varten, mutta tämä on tosi hyvä tällä kotikäytössä ilman korkkiakin. Nyt on urheilun kuntoilun myötä mä yritän saada ruokavalioon vähän lisää myös proteiinia, että mä en kauheasti syö proteiinia. Tai en usko, että ainakaan tarpeeksi siihen nähdä, mitä tarvitsisi urheilissa. Tätä mä maistoin yhden kerran ja tämä ei ollut mun mielestä kauhean hyvää, mutta mä sain jo Instagramista teiltä tosi paljon vinkkejä, että mitä asialle voi tehdä ja mitä toista merkkiä voisi ehkä kokeilla. Ja sitten tilasin itselleen tämmöistä MSM-jauhetta. Mulla on niveltenkaan vähän probleemaa aina välillä, niin tämä voisi auttaa siihen ja ehkä sitten piristää yleisesti muutenkin. Mutta tämä on syönyt jo aikaisemminkin. Tämä on tuttu sinänsä. Silloin kun mä tilasin tätä puhdista mun heraproteiini, niin mä muistanut, että me oltiin tilattu tällaista alkuvuodesta, kun meillä oli sellainen uusi vuosi, uusi elämäntapa meininki ja sitten se vähän niin kuin lopahti ja tämä unohtui tuonne kaappiin. Mutta tämä oikeasti oli hyvää ja tämä oikeasti maistuu suklaalta. Onneksi tätä nyt on ihan valtava säkki ja onneksi tämä nyt on voimassa vielä. Hyvää, työnne siskoa. Hienosti työnnetty. Äiti, hepä. Just oppa. Lapset. Onko kuuma? Nyt tuli patteri vasta. Tänään mulla on mun treenissä aktiivinen lepo.
mikä tarkoittaa sitä, että mun pitää tehdä jotain hyötyliikuntaa, mutta ei kuitenkaan mitään erillistä treeniä. Kohta ruvetaan siivoamaan ja se on se mun aktiivinen lepo sit tänään, mun hyötyliikuntaa. Voisitko opettaa mitä siinä? Katsotaan. Joo, voidaan tehdä yhdessä. Tilattiin Islalle tämmönen lastenlehti. Ensimmäinen oma lastenlehti. Äiti, mä haluan tehdä tehtäviä. Joo, tehdään. Äiti voi lukea sulle tätä tänään ja täällä on sitten näitä tehtäviä, niin voidaan tehdä yhdessä. Ihan mahdotonta yrittää laittaa astioita ilman tämmöistä pientä apulaista. Että Tomas on kyllä ihan kärppänä paikalla saman tien, kun tää aukeaa tää astiakappale. Tomas, mitä jos et? Islasta on ihan oikea apu. Ja siellä loukkaantunut pikkuveli. Tomas oli vähän liiankin apulias näissä astioissa, niin hänet piti tuoda tänne barrikaadien taakse sitten. Sitten sun pitää virtaa rakstiin. Mikä eläin oli jäänyt jumiin joen pohjaan? Lähdettiin hakemaan kaupasta vielä lettutarvikkeita iltapalaksi. Syödään tänään iltapalaksi lettuja, jätskiä ja mansikoita. Voi vitsi! Ihanaa! Tomas lainaa Islan hattua, koska mä en löytänyt sen kesähattua mistä. Aina jotain hukassa. Kauppojen leluosastot. Miten niiden ohi pääsee? Noin, nyt meillä alkaa olla kaikki kasassa. Mitäs puuttuu vielä? Jäätelö. Näistä me tehdään niitä lettuja. Mm-hmm. Mulla oli hienot hiukset, kun ne on kasvanut. Miksi joo? Tommi tekee meille ja Tomas syökin tässä jo iltapalaa. Meillä oli alun perin tarkoituksena, että hänkin olisi syönyt lettuja, mutta kello on sen verran paljon, että ei varmaan jaksa odottaa. Siinä kumminkin menee oma aikansa. Tomas. Mä jaksan odottaa. Sä jaksat ottaa tosi hyvin, paitsi että sullakin tuli nälkä ja sä syöt nyt vähän etukäteen sitä vanukasta. Iltapalan ruokalista löytyykin täältä paidasta. Mä oon miettinyt, että jossain vaiheessa voisi olla kiva tehdä myös Tomaksen ruokailusta semmonen ruokaviikkovideo, että vähän näyttäisi ja kertoisin, että mitä se Tomas syö ja miten se sujuu tää sun ruokailu ja näin poispäin. Mä oon niin nollas, niin mä voin näyttää teille. Isla rupesi askartelemaan. Tomas meni nukkumaan ja Tommi rupesi paistamaan lettuja ja kohta saadaan iltapalaa. Mä itse asiassa vedin sivusta vähän Islalle jo tuosta. Kiitos kulta. Vedin tuosta vähän sivua Islalle jo, niin Isla sai aloittaa syömisen, että Islakin pääsee nukkumaan. Että kello on 7:30 jo, mutta ei se mitään. Vähän voi joustaa välillä. Mistä on onnelliset lapsuusmuistot tehty? Yksi on ainakin tällainen, että saa joskus vähän herkutella iltapalaksi. Itse ainakin muista just lapsuuden kesiä, milloin paistettiin lettuja ja sai jätskiä ja mansikoita niiden kanssa. Tommi otti toisen pannun käyttöön, että saadaan vähän nopeammin nämä letut valmiiksi. Meillä on nimittäin ihan sikana tätä taikinaa. No niin, Tommi paistaa näitä lettuja. Tässä menee jonkun aikaa, niin mä ajattelin, että mä voisin tässä, tai voitaisiin tässä samalla höpötellä vähän tuosta meidän kesästä, että miten se on sujunut. Ja jos miettii vaikka sitä paketlistiä, mistä mä tein videon silloin aikaisemmin, niin siitä meillä on toteutunut osa, ehkä semmoinen 50-50. Morolles. Me päästiin sinne hotelliin yöksi ja sitten oltiin kahdesta ulkona, kun käytiin mun kaverin häissä ja sitten ollaan tutkittu leikkipuistoja ja näin, mutta ei käyty Ruotsissa. Tämä jotenkin vaan hujahti tähän kesä tässä. Tosin mun mielestä elokuu edelleen kesä ja syksy alkaa vasta syyskuussa, mutta ei... Anteeksi. Ei nyt käyty siellä ja ei varmaan nyt käydä elokuussakaan, että tässä on niin paljon kaikkea muuta. Mutta kerrotaan sinne sitten myöhemminkin. Ja Muumimaassa ei olla kerätty vielä käydä, mutta meillä on vähän sellainen tilanne tällä hetkellä, että me kysyttiin Islalta, että haluaako se mennä mieluummin Puuhamaahan vai Muumimaahan. Ja hän on tällä hetkellä sitä mieltä, että mieluummin Puuhamaahan. Joten sinne me sitten mennään vielä tässä kuussa. Et ihan sinänsä aika hyvin ollaan saatu tehtyä asioita siitä listalta ja kaikkea muutakin. Me ollaan uitu ihan sikana, tai lapset on uinut, me ei olla uitu. Ja me pidettiin Tomaksille unikoulu. Ja mitäs muuta? Kerro. Mitäs muuta? Kaikki kesäaktiviteette. Tommi, kerro miten sun kesä on mennyt. Aivan liian kuumasti. Tommi Raukka hikoilee ihan sairaasti. Kaikki muutkin hikoillaan, mutta varsinkin Tommi. Varsinkin minä. Ihan kuin suihkus käynyt koko ajan. Me ollaan ihan ready nyt kyllä syksyyn, että meidän puolestaan tulee. Oli kyllä kiva kesäkin.
oli. Mut talvi, lunta. Mun mielestä on ihan mahtavaa, että meillä on kaikki vuodenajat, koska ainakin mä oon kokenut sen silleen, että jokaisen vuoden lopussa mä kaipaan josta seuraavaa. Ja se on tosi siistiä, että meillä on mahdollisuus siihen, että on erilaisia vuodenaikoja. Nosta pökkylös, siis tykkäs tämmöistä Trenomast My Daysta ja kommentoi jotain kivaa. Ja muista tilaa mun kanavani, niin et missaa seuraavaa videoa. Me nähdään seuraavalla videolla. Moi! Moi! No niin. Tällainen saalis saatiin. Ei nyt mitenkään hirveän paljon, mutta vähän koristamaan tätä meidän pöytää. Mitäs sä keräsit? Kukkia! Onko nää susta kukkia? On! Wow. Tässä on Islan saalis. Jees, sit ruvetaan tekemään ruokaa. Nami.